Moi, mun nimi on Iida ja mulla on päällä Anargalda naisten merinovilla teepaita. Mä oon ite 167 senttiä pitkä ja 66 kilonen ja mulla on M-koko päällä. Syitä miksi merinovilla paita on hyvä valinta. Se on miellyttävän tuntuinen päällä, ei hiosta, ei kutita ja kuivuu nopeasti. Lisäksi merinovillaa ei tarvitse pestä niin useasti kuin tavallista keinokuituista paitaa, koska se on luontaisesti antibakteerista materiaalia. Tässäpä hyvä teepaita monenlaiseen käyttöön.